Miksi yrityksesi tarvitsee ammattitaitoisen sosiaalisen median ylläpitäjän? Tässä on 5 yleisintä syytä, jotka asiakkaamme ovat meille kertoneet. Haluamme antaa yrityksestämme mahdollisimman luotettavan ja ammattimaisen mielikuvan. Haluamme antaa asiakkaillemme enemmän mielenkiintoista ja hyödyllistä sisältöä. Haluamme säästää kuluissa ja saada parempaa vastinetta rahoillemme. Haluamme palvella asiakkaitamme nopeammin, paremmin ja tehokkaammin. Haluamme, että pysymme ajan hermolla sosiaalisen median jatkuvassa kehityksessä. Jos olet samaa mieltä heidän kanssaan, niin me voimme auttaa sinua. Ideoimme, suunnittelemme, rakennamme, toteutamme ja ylläpidämme eri somesivustoja sekä isoille että pienemmille yrityksille. Kanssamme olet siis hyvissä käsissä, saat varmasti vastinetta rahoillesi. Suositun ylläpitopakettimme on Gold-paketti, johon kuuluu monen eri somealustan ylläpito, sisällöntuotantoa, sähköpostimarkkinointia ja kuukausittainen Facebook-kilpailu, jolla saadaan aikaan räjähtävää näkyvyyttä ja runsaasti uusia tykkäjiä Facebook-sivuillemme. Ylläpitopakettimme: hopea, kulta ja platina. Jos haluat saada tarkempaa tietoa näistä, niin lähetä meille viestiä. myynti@fbmarkkinointi.fi. Olemme hionneet ylläpitopalvelumme niin tehokkaasti toimivaksi kokonaisuudeksi, että ne pystyvät palvelemaan vaativimmankin asiakasyrityksen tarpeita. Jokainen ylläpitäjämme toimii saumattomasti eri somealustojen ja yrityksenne kanssa, joten sinun ei tarvitse huolehtia mistään teknisistä yksityiskohdista tai ideoinnista. Some-eksperttimme varmistavat myös, että kaikki sosiaalisen median kanavasi toimivat ja pysyvät puhtaana spämmistä sekä asiattomista kommenteista. Jos vielä mietit, kannattaako tehdä yhteistyötä kanssamme, niin tässä on 7 puoltavaa asiaa. Teemme tulosta vuosien ammattitaidolla ja tiedämme jo, mikä toimii sosiaalisessa mediassa ja mikä ei. Sinun ei tarvitse maksaa meille istumisesta, jossa maksaisit työntekijälle, joka ei ole yhtä osaava kuin tiimimme. Me elämme ja hengitämme sosiaalista mediaa, joten olemme jatkuvasti ajan tasalla siitä, mikä on uutta ja toimivaa. Me näemme asiat monesta eri perspektiivistä ja olemme löytäneet toimivat tavat. Olemme innostuneita uusista asioista ja haasteista, sillä rakastamme työtämme. Osaamme mukautua ja toimia yhteistyössä erilaisten asiakkaiden kanssa ja kehitymme jatkuvasti. Vastaavaa tietotaitoa et saa mistään samalla hinnalla palkkaamalla some-ekspertin työntekijäksesi. Tässä muutamia asiakkaitamme, joiden kanssa meillä on ollut ilo tehdä yhdessä projekteja. FB-markkinoinnin Facebook-kilpailusovelluksella toteutettu kampanjamme tavoitti yli 300 000 Facebook-käyttäjää. Lisäksi saimme tuhansia uusia tykkäjiä sekä uusia sähköpostiosoitteita markkinointilistaamme. Muita suosittuja palvelujamme ovat muun muassa sähköpostimarkkinointi ja videomarkkinointi. Nyt mietit, miten sinäkin voit ottaa tällaiset tehokkaat some-ekspertit yrityksesi käyttöön. Lähetä meille viestiä osoitteeseen myynti@fbmarkkinointi.fi. Kerro tarpeestasi. Tai voit soittaa numeroon 040 470 4921. Katsotaan yhdessä, mikä olisi paras ylläpitopaketti juuri sinun sivuillesi. Nyt on aika jättää kilpailijat varjoosi sosiaalisessa mediassa ja ottaa paikallismarkkinat haltuun. Ota yhteyttä jo tänään, niin laitetaan kampanjasi käyntiin ja tehdään sinusta markkinoidesi puheenaihe. Soita meille. FB Markkinointi. Yksilöllistä palvelua moderneilla markkinointitekniikoilla.